Seuraava kysymys on, että onko sulla millaisia vinkkejä tai palautetta voit antaa esimerkiksi Petterille tai vastaaville näyttelemisen uran alkuvaiheessa oleville? Eli tyyliin, että mitä sä näet, onko Petterillä oikeanlaiset eväät ja näkökohdat niin kun lähtee tälle alalle oikein kunnolla? No tohon on niin monta vastausta, kun on vastaajaakin, mutta että jos mä ajattelen ihan puhtaasti niin kuin tuottajan ja isoista casting-prosesseista vastanneen tekijän näkökulmasta, niin Petterillä on erinomaiset valmiudet lähteä ihan mihin tahansa, alkaen siitä, että hän on päättänyt ruveta. Hän ei ole jäänyt jahkailemaan sinne kotinurkkiin, että Joo. kyllähän mäkin, mutta kun pitäisi ensin sitä ja pitäisi tehdä tätä. Jahkailemalla ei tapahdu mitään, kukaan ei tule ketään hakemaan kotoa, ei muuta kuin päälle vaan yrittää ja yrittää. Ja sieltä se rupeaa sitten pikkuhiljaa se ura urkenemaan, niin kuin on nyt Petterinkin kohdalla jo nähty. Se Minkälaiset? kestää aikansa, siinä tulee takaiskuja, siinä tapahtuu mitä ihmeellisimpiä asioita. Ja välillä tulee uskonpuute, mutta sitten yksi kaunis päivä tulee taas semmoinen juttu, että ai helvetti, että on nastaa duunia. Ja Miltäs toi juu. Petteri kuulosti? Siis se tulee tuommoisen kokeneen suusta, niin ei voi muuta kuin, niin kuin arvostaa ja olla iloinen tuollaisesta palautteesta. Ja niin kuin mä oon sanonut, niin jos mennään 3 vuotta taaksepäin, niin ei mulla olisi, no 4 vuotta taaksepäin, niin ei mulla olisi ollut mitään niin kuin hajuakaan siitä, että mitä tänä päivänä on päässyt esimerkiksi jo tekemään. Et ei mua hirveästi silloin niin kuin kiinnostanut näyttely, teatteri tai jotain tällaista, niin nyt on niitä hommia riittänyt. Ja siis niin kuin Marko tuossa sanoi, mä en ole semmoinen ihminen, ketä jää sinne kotiin ihmettelemään, että pitäisikö. Että kyllä mä koen, että olen aika hyvin ollut sillä hyökkäyskannalla ja tuonut omia juttujani esiin ja aion jatkossakin tuoda. Ja katsotaan, mihin ne rahkeet riittää. Välillä menee hyvin, välillä joutuu odottamaan, mutta hei, tämä on mun mielestä maratoni eikä sprintti.